Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tänään on varsin poikkeuksellinen aihe tällä videolla, eli Bitcoin-keskus täyttää 4 vuotta. Tarkalleen ottaen synttäri taisi olla tuossa pari päivää sitten, vähän riippuu siitä, että minkä nyt haluaa laskea tällaiseksi viralliseksi niin kuin Genesis-blogiksi, koska mitään Bitcoinin kaltaista syntymää ei ole. Mutta joka tapauksessa tuossa marraskuun lopulla 2017 käynnistin tämän saitin ja aloin tuottaa ensimmäiset artikkelit. Ja nyt sitten tätä pakertamista on takana 4 vuotta, joten ajattelin, että ehkä tässä vaiheessa olisi ihan hauska tehdä tällainen pieni historiikki ja samalla käydä sitten vähän läpi myös omia vaiheita ja miten itse olen kokenut nuo aiemmat vuodet läpi. Todennäköisesti kuuntelijana ja katselijana tälläkin videolla on paljon henkilöitä, jotka ovat tulleet mukaan skeneen vasta sanotaan 2020, kenties jopa aiemmin, kenties 2019, mutta eivät esimerkiksi tiedä, mitä tuossa edellisen kryptorallin aikana tapahtui, miten paha oli vuosi 2018 ja miten markkinan kehittyys on muuta. Ja eivät tietysti ole Bitcoin-keskuksestakaan kuulleet tai tiedä, että miltä sivusta näytti, millaista sitä oli kehittää tuolla niin kuin karhumarkkinan pohjilla. Joten jos tällainen tarinatuokio kiinnostaa, niin jatka ihmeessä kuuntelua. Ja jos tykkäät näkemästäsi ja kuulemastasi, niin liity ihmeessä kanavan seuraajaksi, jos et sellainen ole, ja klikkaa tykkäysnappi pohjaan. No siirrytään sitten asiaan. Eli tosiaan marraskuun lopulla 2017 allekirjoittanut sai idean tästä Bitcoin-keskuksesta, ja tausta siinä oli se, että meikäläisestä on kirjoitettu Iltalehteen joskus juttu kaverini Pete Käänmäen toimesta. Sen löytää jokainen googlettamalla, jos haluaa mun tarinaa tsekkailla, mutta tausta on se vähän kauempaa, että olen itse tullut Norjaan tuossa reilu 10 vuotta sitten vedonlyöntiammattilaisen duuniin, ja ne duunit loppuivat jo pitkän aika sitten, siirryin sitten yksityisyrittäjäksi ja kaikennäköisten sivuduunien kautta ja sen sellaisen kautta sitten tähän niin kuin verkkosivujen pyörittämiseen. Olen aina tykännyt kirjoittamisesta paljon, joten se oli aika semmoinen luonteva vaihtoehto, että aloin opiskella sitä, että miten WordPressia käytetään, miten luodaan verkkosivuja ja Google-optimointia ja muita. Ja sitten 2017 kiinnostuin myös kryptovaluutoista. Mulla oli itse asiassa sellainen tausta, että kuuntelin Peter Schiffia, jonka monet tietävät varsin hyvin, niin seurasin häntä jo tuolta sanotaan podcastista 2013-14 aikana, mutta etenkin 2015 ja 2016 silloin Schiff puhui koko ajan Bitcoinista, mutta tietysti dissasi sitä ja haukkui volatiliteettia sun muuta. Ja muistan, että jossain vaiheessa vielä tein sillä tavalla, että hyppäsin kaikki Bitcoin-jaksot yli, mikä kuulostaa nyt aika typerältä, mutta ei se mitään. Mä maksoin siitä sitten myös hinnan, koska täällä olisi saanut Bitcoinia ostettuun muutamilla $100, mutta allekirjoittanut ei koskaan edes haistellut Bitcoinin ostamista vielä alle $1,000. Kiitos osittain Peter Schiffin. Ensimmäisen artikkelini kirjoitin Bitcoinista eräälle toiselle verkkosivulle itse asiassa aivan tuossa 2017 vuoden alussa, jolloin elettiin aikaa, kun Bitcoinin kurssi ja kullan kurssi olivat lähestulkoon samoja, että Bitcoin ylitti $1,000 ja sitten nousi jonnekin 1200-1300, joka oli täsmälleen kullan kurssi, ja siinä sitten pohdittiin, että voiko Bitcoin vielä nousta paljon ylemmäs. Ja silloin tietysti tilanne näytti tältä, eli jos itse katsoo tällaista graafia, joka on nostanut kurssiaan niin kuin monta 100%, niin tämän alkoi näyttää sillä monelle aikalailla, että markkinan toppi, mutta little did we know, kuten aina on, siitä sitten nousti vielä 20x ylemmäs. Siitä sitten jotenkin muiden käänteiden kautta, koska kuuntelin silloin myös muitakin heppoja kuin Peter Schiff, kesällä sitten osuin sellaisiin, tai tuossa keväällä 2017 sellaisiin YouTube-jaksoihin, josta sitten sopivien henkilöiden kautta pääsin niin kuin Bitcoinin sisään, aloin ymmärtää, että hei, tässä voisi olla kova juttu, ja lähestyin itse tuon digitaalisen kullan kautta sitä, koska olen ollut niin kuin kuitenkin kultaan ja hopean sijoittanut esimerkiksi Peter Schiffin kautta, ja tavallaan näkemys oli tuo itävaltalainen koulukunta, että keskuspankkien rahanprinttausta vastaan ja sitä, että osakemarkkinat romahtavat ynnä muuta. Niin ymmärsin tavallaan Bitcoinin vastaavana sijoituskohtana, mutta mulla oli tietysti sama problema silloin, kun jokaisella sijoittajalla on joka ikinen hetki, tulitpa markkinoille sitten 500, 5000 tai 50 000, niin on aina fiilis, että miten pitkälle tämä voi tästä vielä nousta, onko toppi lähellä. Päädyin kuitenkin sitten tekemään pieniä sijoituksia tuossa 2017 puolivälin tienoilla, ja sitten oikeastaan tilanne muuttui tuossa 2017 lopulla. Täällä marraskuussa nähtiin semmoinen Bitcoin-sisällissota, jossa Bitcoin Cashin pelurit, jotka eivät tietenkään koskaan sitä myöntäneet, manipuloivat Bitcoin Cashin kurssia. Siinä oli juuri tämmöinen Segwit 2X,
joka oli peruuntunut, iso semmoinen vääntö, missä yritettiin Bitcoin jakaa jälleen kahteen leiriin. Bitcoin oli noussut lähes 9 000 dollaria, jossa se viikonlopun aikana romahti lähestulkoon 5 000 dollarin. Ja itseni säikäytti tuo tapaus niin paljon, että mulle tuli semmoinen fiilis, että helvet, en halua, että koko bagini on Bitcoinia, vaan haluan hajauttaa sijoituksia myös muihin kryptovaluuttoihin, että jos Bitcoinille käy jotain. Ja tästä sitten lähti se, että aloin tutkia altcoineja, ja sitten olin sopivasti sellaisessa tilanteessa, jossa olin ikään kuin parin duunin välissä. Mulle oli sovittu eräs projekti alkavaksi tuossa vuoden 2018 taitteessa, joten mulla oli semmoinen suurin piirtein 2 kuukauden jakso, jolloin ei ollut juuri ihmeempää tekemistä, joten oli sattumalta hyvin aikaa, ja sitten osui juuri tuo kryptovaluutteen boomiseen, joten aloin tutkia sitten erilaisia muita kryptovaluutteja, mitä muuta on olemassa. Tietysti heti osui ensimmäisenä katseet johonkin Litecoinin ja Ethereumiin, ja siinä vasta kun sitten kävin läpi, mitä Suomessa oli muuta, oikeastaan voi sanoa, että Bittiraha oli ainoa sellainen sivusto, jossa oli niinku mitään hyvää informaatiota, ja ei mitään tietenkään Bittirahaa vastaan. Täällä on takana alan ammattilaisia, joilla on paljon pidempi kokemus kuin itsellä, mutta Bittiraha on aika lailla selkeästi profiloitunut, jos nyt ei Bitcoin maksimalismi, mutta kuitenkin sanotaan vain Bitcoinin. Täällä ei vieläkään ole juuri altcoineista ihmeemmin juttua, eikä sitä varsinkaan ollut 4 vuotta sitten, joten mulla oli vähän semmoinen fiilis, että ei suomeksi niin kuin oikein ole hyviä artikkeleita näistä aiheista, mistä itsekin haluaisin lukea. Ajattelin, että varmasti jotakin muutakin kiinnostaa, niin sitten kun olin ja olen edelleen tietysti innokas kirjoittaja ja tein paljon tutkimuksia, niin sitten aina kun aloin tutkia uusia kryptovaluuttoja, niin sitten tein niistä yksinkertaisesti artikkelin ja sitten keksin tämän Bitcoin-keskus-sivuston, johon sitten aloin niitä luoda. Ja muistaakseni Ethereum oli ensimmäinen altcoin-artikkeli, jonka julkaisin täällä sivustolla. Tämä on nyt sittemmin päivitetty monen kertaan ja suoraan sanottuna hävettää lukea sitä artikkelia, minkä kirjoitin 2017 näin jälkeenpäin, miten en edes ymmärtänyt, että miten Ethereumin gas kunnolla toimii. Mutta tietysti kaikki on tällaista oppimista matkan varrella. Siitä sitten pikkuhiljaa alkoi tulla kaikkia muitakin artikkeleita, aloin postella uutisia sun muuta. Sitten päädyttiinkin tänne vuoden vaihteeseen. Täällä oli turta huumaa ja itse olin aivan yhtä ulalla kuin kaikki muutkin aloittelijat. Voiko Bitcoin nousta 100 000, 50 000, missä se huippu on? Silloin ei ollut mitään stock to flow -malleja, en tehnyt mitään mistään halvingeista, vaan siinä sitten yritti arvailla, että pitääkö tässä myydä vai miten paljon. Ja niin kuin kaikki ensimmäisessä nousurallissa möin aivan liian vähän. Mulle jää aivan liian iso bagi altcoineja, jotka sitten romahtivat muutamassa kuukaudessa. Ja itse olin esimerkiksi laskenut sen varaan, että voisin käyttää tässä vuoden 2018 aikana kryptoportfolioni niin kuin säästöjä, ja nehän sitten sulivat sinne, joten siinä sitten oltiinkin varsin ikävässä tilanteessa. Ja itsellä sattui sitten käymään töiden puolesta niin, että se työpaikka, joka oli tuolla 3-4 kuukautta sitten aiemmin luvat, se kaatui. Sitten meni samalla pari muutakin diilejä, joten käytännössä jäin tyhjän päälle suurin piirtein töiden osalta tuossa 2018 vuoden alussa, ja totesin sitten, että no nyt tässä ei olekaan juuri oikein muuta vaihtoehtoa kuin elää sitten säästöillä ja alkaa duunaamaan tätä Bitcoin-keskusta ja toivoa, että se joskus tuottaisi jotakin rahaa, jolla voisi sitten elää. Siinä sitten tuli pikkuhiljaa matkan varrella muutakin säätämistä, mutta siinä oli tavallaan sattumien kautta sitten sellainen tilanne, että mulla ei ollut oikeastaan hirveästi muita vaihtoehtoja kuin alkaa sitten niin kuin täysipäiväisesti kehittämään Bitcoin-keskusta, ja sitten olikin kaikki päivät aikaa kirjoitella artikkeleita. Vuosi 2018 oli, kuten tästäkin grafiikasta näkyy, niin todella tyly. Se oli laskumarkkinaa, ja voin sanoa, että Bitcoin-keskuksen kävijämäärät olivat todella matalia. Itsekin kirjoitin silloin hyviä artikkeleita, käytin päiviä, tunteja, todella paljon aikaa niihin, ja niitä saattoi sitten lukea 20 ihmistä. Somekanaviin tuli 2 seuraajaa kuukaudessa, ja meininki oli todella laimea, ja ei kryptovaluutat kiinnostaneet mediassa. Ja se mikä auttoi silloin painamaan eteenpäin, oli se, että tietysti oli nähnyt hieman sitä potentiaalia, että mitä voisi olla tässä huumassa 2 kuukauden aikana. Ja silloin oli markkinoilla myös yleisesti sellainen fiilis, koko ajan sanottiin, että kohta se uusi ralli alkaa, tämä on vain väliaikainen dumppi. Puhuttiin, että se alkaa toukokuussa, sitten puhuttiin, että se alkaa heinäkuussa, puhuttiin, että se alkaa lokakuussa. Ja ei ollut sellaista analytiikkaa, kuten nyt on Twitterissä. On paljon todella laadukkaita kanavia, jotka analysoivat. Toki muutamia oli, jotka sanovat, että Bitcoin menee vielä tästä 6 000:sta, alemmas, mutta semmoinen yleinen mielestäni informaation taso on parantunut aivan mielettömästi. Ainakin itsellä oli koko ajan 2018 semmoinen fiilis, että kohtaan tämä taas tästä lähtee menemään. Ja ihan hauska, nyt sitten jos haluat palata tähän historiaan, niin täällä on Bitcoin-keskuksen uutiskategoriassa tosiaan suurin yli 300 uutisartikkelia. Voit mennä täältä vaikka jostain sivusta tyyliin 25 lähtien. Tässä on esimerkiksi toukokuu 2018.
niin voit käydä läpi näitä uutisia ja katsoa, että mistä ollaan puhuttu silloin. Täällä tuli esimerkiksi 2018 Suomessa yhtäkkiä verohallinto muutti silloin, että tappiota ei saa vähentää kryptoverotuksessa ja kaiken näköistä on ihan sitten hauska katsoa, että mitä esimerkiksi uutisia silloin tapahtui ja mitä tapahtui markkinoilla ja kaiken näköistä muuta. Eli tämä Bitcoin-keskuksen uutiskategoria on todella mielenkiintoinen aika, kun itsekin selailen joskus läpi näitä ja katselen, että mitä sitä oikein ajateltiin markkinoista silloin, mitä mietittiin esimerkiksi 2019 vuoden alussa ja niin päin pois. No sitten jos katsotaan tästä 2019, niin tosiaan siinähän oli sitten kuoppa ja vielä tuonne 2019 alkuun mentiin muutama kuukausi, että oltiin todella ankea ja siinä ihmeteltiin. Kaikki pohtivat koko ajan sitä, että onko tämä nyt pohja. Mietittiin sitä, että pitäisikö nyt laittaa viimeiset fiatit. Meneekö vieläkö Bitcoin tippuu $1,000? Se oli se meininki. Nyt se kuulostaa hauskalta, kun ollaan 60,000, mutta voin sanoa, että siinä kuopassa eläneenä se ei ollut hauskaa. Ja oikeastaan sitten tässä keväällä 2019, kun nähtiin tuo ralli 3,000-13,000 ja silloinhan sitä boostasi paljon tuo Facebookin Libra, niin silloin itsekin aloin hieman nähdä niin kuin valoa tunnelin päässä, vaikka Bitcoin-keskus oli edelleen sivustona vielä aika pieni, mitään sellaista merkittävää boomia ei ollut, mutta kuitenkin vähän alkoi jotakin tapahtua. Ja itse pääsin muun muassa 2019 kirjoittamaan tänne Nordnetin, joka on nykyisin myös pörssiyhtiö. Sain sinne 17.5.2019 Bitcoinin hurja kurssiralli on herättänyt sijoittajan mielenkiinnon. Oli ensimmäinen artikkeli, jonka kirjoitin tänne, ja olen sen jälkeen aina suurin piirtein 6 kuukauden välein sitten kirjoittanut blogia tänne Nordnetin, ja se oli ainakin henkilökohtaisesti silloin iso saavutus. Jos meitä Bitcoin keskustaan, niin 2019 oli vielä oikeastaan aika samanlaista vääntämistä kuin 2018, ja silloin sanoisin, että tehtiin niin kuin perusduunit sille, että on kirjoitettu paljon näitä kryptovaluuttaoppaita, joita on sitten myöhemmin päivitetty. Eli esimerkiksi, jos miettii vaikka joku Ethereum-opas, joka on tänne kirjoitettu ja se on päivitetty edellisen kerran, katsotaan tästä 22.4.2021, tämä saattaa olla jopa, olisiko 504. päivitys. Eli täällä sivustolla on tällä hetkellä yli 500 artikkelia, reilusti yli 600 000 sanaa, ja sitten jos laskisi jokaisen päivityksen vielä omaksi artikkeliksi, niin varmaan tulisi joku 600-700, eli monet on sitten, tässäkin niin kuin Litecoin on hyvä esimerkki, oli varmasti yksi ensimmäisiä artikkeleita, mitä kirjoitin, niin sekin on päivitetty monta kertaa, ja sitten aina lisätään informaatiota, jota ei aiemmin ollut, esimerkiksi nyt vaikka Litecoinin privaattiominaisuus. 2019 myös mielestäni alkoi pikkaisen näkyä muutoksia siinä, että kun katsotaan pörssin esimerkiksi suomalaisen CoinMotioniin, alkoi tulla lisää tarjontaa, Coinbaseissa alkoi olla toistakymmentä kryptovaluuttaa, sitten itse asiassa NordCrypto tuli myös markkinoille tuossa keväällä 2019, eli vähän Suomessakin alkoi jotakin muuttua, ja ylipäätään niin kuin selkeästi tuo kryptokenttä alkoi herätä, ja sitten tuli tietysti ensimmäiset viitteet siitä, että esimerkiksi DeFi-sektori alkaa olla kova juttu, tämän ensimmäisen artikkelin DeFista muistaakseni juuri 2019 vuoden lopulla. Ja itsellä ainakin suuri juttu on se, että kaiken näköinen niin kuin tiedon seuraaminen ja niin kuin ylipäätään markkinoiden seuraaminen ja YouTube-videoiden lukeminen ja kaiken ja kuuntelu muuta vie niin paljon aikaa, että ei sitten ole yksinkertaisesti resursseja niin tarkkaan seurata kaikkia kryptoprojekteja. Nyt esimerkiksi ala on kasvanut aivan valtavasti. CoinMarketCapissa on melkein 15 000 kryptoa, niitä taisi silloin olla noin pyytäen 90% vähemmän, etenkin tuollainen DeFi-sektorin ja nyt sitten noille muille älysopimusalustoille DEXien myötä tulee aivan järkyttävästi koko ajan uusia tokeneita, ja ei niitä niin kuin yksinkertaisesti kukaan ehdi kunnolla seurata. Sitä myötä myös Bitcoin-keskus on alkanut sitten yhä enemmän keskittyä siihen, että seurataan suurin piirtein top 30 kryptovaluuttoja niin kuin aktiivisesti, ja se näkyy myös hyvin sivuston liikenteestä, että käytännössä suurin osa liikenne keskittyy sanotaan top 10 kryptovaluuttaan, että hyvin vähän ihmisiä kiinnostaa sellaiset kolikot, jotka eivät ole niin kuin aivan näiden suurimpien joukossa, että Bitcoin, Ethereum ja Ripple XRP on aina ollut todella suosittu. Dogecoin, Litecoin, tällaiset, mitkä keräävät sitten niin eniten kiinnostusta. 2020 on sitten jo selkeä muutoksen vuosi, silloin oikeastaan koko kryptosektori alkoi kasvaa, mielestäni silloin alkoi näkyä ensimmäistä kertaa jotenkin vuoden 2020 lopulla tällaista niin kuin kunnon meininkiä taas kryptovaluutoissa, ja silloin tietysti Bitcoinkin teki nousun suurin piirtein 10 000 aina tuonne 20 000 ja sitten vielä keväällä 2021 sitäkin suuremmin. Eli kyllä sen voi sanoa, että kun seuraa niin kuin tällaisen verkkosivuston kautta meininkiä, niin kyllä Bitcoinin kurssi hyvin paljon vaikuttaa siihen niin kuin kävijämäärin, mutta se on ollut taas mielenkiintoista havaita, että nyt esimerkiksi tässä viime kuukausien aikana, niin vaikka ollaan täältä kuopasta noustu ja nyt ollaan historiallisesti todella korkealla tasolla, niin ei ole minkäännäköistä huumaa, ja esimerkiksi kävijämäärät ovat pienempiä selvästi, mitä ne olivat
täällä keväällä. Eli oikeastaan voisin sanoa, että Google Trends on mielestäni paras lähde siihen, jos haluaa arvioida, että miten paljon ihmisiä markkinoilla oikein liikkuu. Ja sitten se on tietysti pörssien volyymeista tietoa, niin se on myös erittäin hyvä tietolähde. 2020 sellainen merkittävä muutos, että tosiaan tuossa heti helmikuun alussa perustin YouTube-kanavan. Tätä olin miettinyt jo pidemmän aikaa. 2019 tuntuu siltä, että koko sektori oli vielä sen verran hiljainen, että jos olisin silloin alkanut tehdä YouTube-videoita, niin ne olivat menneet vähän kuuroille korville. Joten siinä mielessä olin näin jälkeenpäin tyytyväinen, että aloitin tämän kanavan vasta vuonna 2020. Ja siinä sitten tietysti sattui hauska se, että kun lähdin kirjoittelemaan Bitcoin rikkoa $10,000 varsin nopeasti, muista vielä tämän videon, kun tein, että no nyt on pakko tehdä video. Ja tietysti oli se näkemys siitä, että Bitcoin nousee vielä paljon ylemmäs. Oli vasta ensimmäisiä videoita tehty, ja sittenhän Bitcoin romahti, ja tuli vielä tuo kuuluisa koronakuoppa sitten, jolloin Bitcoin putosi tuonne 5,000. Siinä sitten mietin, no monesti, että tuleeko minkälaista sitten shittiä täällä YouTuben puolella, että siellä sitten vasta alkanut YouTube-kanava ja tyylin 10 videota, ja sitten heti Bitcoin romahtaa, kun täällä puhutaan jostain $20,000-$30,000. Mutta ei itse asiassa mitään suurempaa kuittailua tullut, ja itse olen johdonmukaisesti kyllä pitänyt sen linjan, että olen aina täältä alusta asti puhunut siitä, että tuossa 2020 puhun, että Bitcoin menee $10,000, ja nyt sitten olen tänä vuonna nostanut oman tavoitteeni vieläkin ylemmäs, mutta ainakin jos on seurannut näitä näkemyksiä, niin mielestäni hirveän huonosti olen mennyt näin jälkeenpäin katsottuna. Koko ajan semmoinen johdonmukainen linja siitä, että mihin markkina on kehittymässä, ja katsotaan nyt sitten, nähdäänkö tuo $100,000 huippu vai ei, sitä tietysti kukaan pysty ennustamaan, mutta nyt on kohta 2 vuotta täynnä YouTube-kanavaa, melkein 4,000 kävijää, joista veikkaisin, että 85-90% on tullut tämän vuoden aikana. En ole vieläkään tämän YouTube-formaatin fani. Oma mielenkiinto aina ollut kirjoittamisessa, missä se varmasti tulee olemaan myös jatkossa, mutta näkisin kuitenkin tämän YouTuben tärkeänä kanavana siinä mielessä, koska on vähän sellainen fiilis, että täällä on oma yleisönsä, joka ei välttämättä tuolla verkkosivulla niin paljon käy. Täällä on porukkaa, joka ei YouTubea selaa, joten molempiin sitten löytyy sisältöä. 2020 aikana sitten myös Bitcoin-keskuksessa tuo DeFi NFT-markkina heräsi henkiin, niin siihen puoleen panostin, siihen tuli vähän artikkeleita. Mutta yleisellä tasolla on tietysti samalla tavalla puskettu koko ajan niin kuin uutisia markkinakatsauksessa muita. Ja sitten paljon on 2020 vuoden aikana myös sitten päivitetty noita krypto-oppaita. Ja aina kun on tullut uusia mielenkiintoisia kryptovaluuttaja tuonne sanotaan top 30-listalle, niin niitä on sitten pyritty hyödyntämään. 2020 aikana on myös sitten hankittu muita apuvoimia. Tiimi on ylipäätään Bitcoin-keskuksen taustalla kasvanut huomattavasti. Eli jos tämä oli 4 vuotta sitten ainoastaan yhden miehen blogi, niin nyt olen vain tällä hetkellä yksi osa tiimiä, joka on tämän Bitcoin-keskuksen takana. Siellä on paljon ammattilaisia, eri aloita on SEO-guruja, sitten on erikseen graafikoita. Ja nykyisin on sitten myös paljon muitakin sisällön tuottajia kuin pelkästään allekirjoittanut. Esimerkiksi YouTuben puolellakin on nyt sitten uusia tekijöitä. Sisällön tuotantotiimi kasvaa myös jatkossa, mutta Suomessa on lähinnä probleema ollut se, että vaikka haluaisi rekrytoida ihmisiä, niin eipä niitä tarjokkaita oikein ole. Etenkin kirjoituspuolelle olen yrittänyt 2 vuotta rekrytoida ihmisiä suurin piirtein tuloksetta. Lari löytyi tuonne YouTuben puolelle, koska hänellä oli oma YouTube-kanava ja sitä kautta sitten sattui, että sopivasti, että hänellä oli aikaa myös tuottaa Bitcoin-keskukselle sisältöä. Mutta jos nyt tässä samalla on sellainen henkilö, että haluaa tuottaa kryptoihin liittyvää sisältöä ja haluaa tehdä yhteistyötä Bitcoin-keskuksen kanssa, niin voit ottaa yhteyttä jotenkin somekanavien kautta, mitä meillä on, tai info@bitcoinkeskus.com, heittää sähköpostia. No vuosi 2021 on ollut hurjaa meininkiä kryptomarkkinoilla. Sen jokainen varmasti tietää, joka on ollut mukana. Ja oikeastaan jos miettii Bitcoin-keskuksesta, niin selkeä trendi on ollut se, että ollaan yhä enemmän tosiaan alettu panostamaan myös muihin kanaviin. YouTubessa on videomäärä lisääntynyt, ja kuten sanottu, niin nyt tuossa Lari Heinonen on tullut mukaan sinne tiimiin. Äskettäin on avattu TikTok-kanava, sen löytyy Instagram. Bitcoin-keskuksen Twitteri on edelleen mielestäni Suomen aktiivisin ja paras Twitter-kanava kryptovaluuttoihin liittyen. Sen jälkeen on esimerkiksi uutiskirjassakin, mikä meillä on sivulla, niin siihenkin on tullut apuvoimia, ja tavallaan tuo tiimi on kasvanut siten, että sisältöä tuottaa nyt selkeästi useampi henkilö ja vielä eri kanavissa, ja ollaan pyritty Bitcoin-keskuksen brändiä tuomaan esiin. Meillä on erilaisia muita mainosjuttuja sitten vuoden 2021 aikana ollut, ja niitä viritellään myös koko ajan lisää, eli ollaan pyritty sitten tuomaan Bitcoin-keskus näkyvämmin esille myös tämän skenen ulkopuolella, ja sitä kautta sitten saamaan tietysti kiinnostuneita kävijöitä sivulle lisää.
Tänä vuonna on myös panostettu sitten etenkin näihin kryptovaluuttapörsseihin. On käyty kaikki nämä kryptovaluuttapörssien oppaat läpi, lisätty muun muassa BlockFi ja Celsius, ja tämä osasto on mielestäni nyt todella hyvässä kuosissa. Kaikki nämä on päivitetty tänä vuonna. Todella hyviä arvosteluita ja oppaita, ja ne on sitten myös purkitettu videona tänne YouTuben puolelle. 2021 aikana on myös lainattu ulkomaille, eli tämmöinen sivu esimerkiksi löytyy kuin Bitcoin Centralen, niin käytännössä tämä, kuten näkyy, niin on Bitcoin-keskus Norjaksi. Uskomme Bitcoin-keskuksen tiimissä siihen, että tuo formaatti, mikä on toiminut hyvin Suomessa ja on kiitelty kovasti, että tehdään laadukkaita artikkeleita, niin kuin tässäkin crypto.comissa. Tässä tuli itse asiassa eilenkin pari kommenttia. Tarjotaan hyvää informaatiota ja ennen kaikkea mahdollisimman puolueettomasti, objektiivisesti, ilman lähtemättä minkäännäköisiin maksimalismisotiinsa muita. Kerrotaan ihmisille, mitä markkinoilla tapahtuu ja esitellään sellaiset aiheet, joita lukijoita kiinnostavat. Esitellään ne kattavasti läpi, tehdään hyvät pohjatyöt, niin se kiinnostaa yhtä lailla suomalaisia kuin norjalaisiakin, toivottavasti myös ruotsalaisia. Ja katsotaan nyt sitten, että lähteekö Bitcoin Centralen, eli Bitcoin-keskuksen norjalaisversio, sitten valloittamaan tuota vuonojen maata. Sen voi myös tietysti sanoa näin sivuston kehittäjän näkövinkkelistä, niin tuossa 2020 lopulla viimeisen vuoden aikana myös tämä koko ala on kehittynyt Suomessa paljon. Bitcoin-keskukselle on tullut selkeästi uusia kilpailijoita. En nyt lähde niitä tässä sen tarkemmin puffaamaan. Tietysti Googlella niitä löytyy, joka haluaa etsiä. Eli se tietysti tarkoittaa sitä, että tietysti täytyy omatkin duunit aina pyrkiä tekemään mahdollisimman hyvin, mikä on ihan hyvä juttu. Ja uskon, että pidemmällä tähtäimellä tähän sektorin jää kyllä, sanotaan 4-5 sellaista erilaista toimijaa mahtuu ihan hyvin. Esimerkiksi Bittiraha tällaisena niin kuin selkeästi Bitcoin-keskeisenä, sitten Bitcoin-keskus, joka käsittelee markkinaa laajemmin, on todennäköisesti luonut esimerkiksi tuon NFT- ja DeFi-sektoriin, ja sitten tuonne niin kuin treidauksen puolelle, meillä on selkeästi, minne saattaa syntyä uusia sivustoja, mutta kyllähän niin kuin myös YouTuben puolelle on tullut uusia kanavia, kuten tuo mainittu tuo Lari Heinosen, mihin sitä säästää, sitten on Crypto Suomi alkanut tekemään todella hyvää teknistä analyysiä, sitten on Bitcoin-maksimalistien omat Bitcoin-kanavat, ja kyllä niin kuin suomalaisille on todella paljon todella laadukasta informaatiota tarjolla, kun vertaa siihen, mikä tilanne oli 4 vuotta sitten, kun itse Bitcoin-keskuksen perustin. Suomeksi oli hyvin vähän mitään sellaista etenkään ajankohtaista informaatiota, mutta nyt tilanne on aivan toinen, ja uskon, että Bitcoin-keskus myös jatkossa sitten tässä suunnan näyttäjä. No nyt tosiaan ollaan tämän videon tekohetkellä noin 56 000 dollarissa, lähestytään tämän noususyklin huippua, tai pohditaan sitä, että tietysti onko se huippu jo nähty. Tästä oli ennuste kryptomarkkinasta äsken, on muuten tehty video, tsekkaa se. Niin miten nyt sitten Bitcoin-keskus ja miten tästä eteenpäin? No itse tosiaan, kuten tällä videolla sanoin, niin varaudun siihen, että kryptomarkkina menee vielä seuraavat pari vuotta historiaa toistaan. Eli nyt nähdään jonkinnäköinen Bitcoin-vetoinen huippu tuossa lähikuukausina, jonka jälkeen sitten taas markkina ottaa aukkaa happea ja nähdään mahdollisesti jotakin tällaista, mitä myös vuonna 2017, ja jos historia aiemmista sykleistä pitää paikkansa, niin sitten 2022 ja 2023 olisivat tällaisia sitten karhumarkkinan aikaa, vuosi, puolitoista vuotta todella nihkeä, ja onko sitten mikä meininki Bitcoin-keskuksen sivulla tai YouTube-kanavilla. Se tarkoittaisi varmasti sitä, että sitten kävijöitä vähenee, ja voi olla, että siinä on sitten taas hyvä aika rakentaa materiaalia ja pohjaa sitten uuteen ralliin. Vai käyttäytyykö markkina tällä kertaa eri tavalla? Sitähän ei tietysti kukaan pysty ennustamaan. Se, mitä Bitcoin-keskus pyrkii tekemään, todennäköisesti laajennamme yhä enemmän tai aktivoidumme sosiaalisen median puolelle, sen, että Instagram, TikTok, YouTube, kaikki pysyvät aktiivisina. Katsotaan, löydetäänkö myös sitten uusia tekijöitä, ja varmaan Bitcoin-keskuksen brändi tulee näkyviin myös sitten muilla verkkosivuilla. Esimerkiksi täällä on sijoitustieto.fi, josta jos joku seuraa tällaista saittia, on saattanut bongata Bitcoin-keskuksen juttuja tai täältä keskustelublogeista esimerkiksi meikäläisen kommenttia. Kannattaa mutta sinne tulla keskustelemaan, siellä on ihan hyvää kommentointia, jos kaipaat tällaista niin kuin keskustelufoorumin meininkiä. Toivottavasti saadaan tässä vuoden taitteessa suurin piirtein myös uusi leiska Bitcoin-keskukseen. Käytännössähän sivuston vierailijoista ehkä 2/3 on nykyisen mobiililaitteella, kuten on monella muullakin sivustolla. Varmasti tähän ainakin desktop-versioon yritän saamaan pieni päivitys. Itse tulen todennäköisesti jatkossakin tuottamaan artikkeleita, kuten olen tuottanut tähän asti. Pyrin myös olemaan äänessä täällä YouTuben puolella. Eli voisin sanoa, että se, miltä Bitcoin-keskus on näyttänyt esimerkiksi tässä viimeisen vuoden aikana, viimeisen 6 kuukauden aikana, yritän siihen myös sitten jatkossa. Ja nyt tosiaan esimerkiksi on meikäläisen ajatuksia siitä, että mihin kryptomarkkina menee, mitkä ovat mahdollisia sijoitusideoita.
Niitä voi sitten nykyisin seurata tosiaan täältä YouTuben kautta tai noista uutiskatsauksista, kun niistä sitten pääsee näin reaaliajassa kommentoimaan. Tässä oli nyt tällainen video. Saa nähdä, miten paljon tämä ihmisiä kiinnosti. Jos teillä on jotakin kysymyksiä siitä, että mitä esimerkiksi ajateltiin tästä tai tuosta asiasta 2018 tai 2017, niin voin tietysti mielelläni vastailla niihin. Mutta tällainen on Bitcoin-keskuksen tarina. Nyt siis 4 vuotta tulee täyteen. Toivottavasti tässä ollaan vielä sorvin ääressä ainakin seuraavat 4 vuotta. Ala on mielestäni nyt sellaisessa tilanteessa, että eipä juuri voisi paljon mielenkiintoisempaa olla. Instituutioiden tulo, kaikki Bitcoin, ETF:t ja muut, tulevaisuus näyttää kryptovaluuttojen osalta kyllä todella valoisalta. Ja toivottavasti myös sitten nähdään sitä, että Suomessa ei lähdetä mihinkään hölmöihin kiristystoimiin ja lähdetä sitten tavallaan blokkaamaan tätä koko sektoria pois. Ja ainakaan itse näen mitään sellaisia merkkejä. Olen myös siinä mielessä iloinen, että nämä suomalaiset toimijat CoinMotion ja Nord Crypto, jotka ovat täällä näitä suurimpia kauppapaikkoja, niin ne ovat todella laadukkaita ja luotettavia toimijoita. Tuossa pääsin itse käymään myös molempien luona vierailulla jokin aika sitten. Ne ovat erittäin kyllä miellyttäviä henkilöitä myös, ne jotka kaikki tapasin. Joten siinä mielessä on hyvä, että Suomesta löytyy kotimaisia toimijoita. Voi aina vahvasti suositella molempia. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Lähdetään tästä taas eteenpäin ja seuraamaan kryptovaluuttaskeneä. Eipä tässä voi oikein muuta kuin päivä kerrallaan katsoa, mitä tapahtuu. Ikinä ei tiedä, millaisia uutisia on fiidissä, kun aamulla koneen avaa. Ja Bitcoin-keskus jatkaa myös sitten raportointia ja kaikkien näiden tapahtumien selventämistä lukijoille ja kuuntelijoille myös jatkossa. Toivottavasti ainakin vielä seuraavat 4 vuotta. Näkemiin ja kuulemiin palataan taas asiaan uusien videoiden parissa.